Rahtilaivaliikenne Savonlinnan Kyrönsalmessa avautui 29. päivä 4. ja sen jälkeen tässä Kyrönsalmessa on jo muutamia aluksia liikkunut. Alueen vastaava Harri Hyyryläinen Keski-Suomen ELY-keskuksesta. Kertoisitko hieman, minkälaisia huoltotoimia ja muita toimenpiteitä tässä on tehty tässä Kyrönsalmen sillan alueella ennen tuon purjehduskauden alkua ja nyt sitten tällä hetkellä? No, vielä ennen purjehduskauden alkua liittyy näihin siltoihin semmoisia huoltotöitä. Eikä käydään tietysti läpi, että silta toimii ja tehdään tämmöisiä koeavauksia. Eli siihen kuuluu tämmöistä hydrauliikkahuoltoa ja sähköhuoltoa ja sitten sitä muuten sitä toiminnan läpikäymistä, että tekniikka pelaa ja silta saadaan auki ja kiinni. Kyllä. Ja kerroit tuossa myös, että siltaa myös puhdistetaan ja näin päin. Että siellä on tälläkin hetkellä tuolla alhaalla niin tämmöisiä siivoustöitä menossa. Kyllä joo. Meillä liittyy kaikkiin siltoihin tämmöinen kevätpuhdistus. Ja niin Kyrönsalmen siltaankin, että meillä silta pestää ja liikuntasaumat putsataan. Ja talven jäljiltä ne on aika likaisia, kun on jouduttu suolaamaan ja hiekottamaan, niin silta sinne likaantuu ja totta kai se joudutaan sitten pesemään. Että kyllä sitä aika paljon lähtee semmoista likaa. Ja tämä on semmoinen ihan normaali keväinen huoltotoimenpide ja sitten liikuntasaumat, mitä silloissa on, niin putsataan ja että ne on sitten toimii jatkossakin. Joo. Ja tietysti ympäristöön liittyy muutakin huoltoa, että tässä on kaikenlaisia kasvillisuutta ja muuta ja roskat siivotaan pois ja kiveykset harjataan ja semmoista kevätkunnostusta, mitä jokainen tekee yleensä kiinteistöissä. Kyllä, mutta tärkeintä totta kai on, että tekniikka toimii. Se on ihan olennainen asia. Sähköt ja hydrauliikka ja näin päin pois. Tärkeintä on tietysti, että tekniikka toimii ja saadaan silta auki silloin, kun laivoja tulee ja sitten myös laskeutumaan ja toisaalta se, että turvallisesti homma hoituu, että puomit laskeutuu alas ja valot ja liikenteenohjaus pelaa. Kyllä. Mitään poikkeavaa ei ilmeisesti ole tänä keväänä tullut vastaan näissä huoltotöissä? No ainahan siellä jotain pientä tulee ja ehkä tässä tänä keväänä oli suurin korjauksen aihe tuossa liikenneonnettomuuden takia jouduttiin yksi puomi tuossa uusimaan ja muuta, mutta aina semmoisia pieniä korjauksia ja huoltojen yhteydessä löytyy. Selvä. Hyvä. Kiitoksia oikein paljon. Kiitos.